Moi! Tämä on Lego Meisterin ensimmäinen Minecraft-video. Pelaan Minecraft beta-versiota Android-puhelimellani. Luodaan maailma. Mun tarkoitukseni on tässä videossa rakentaa puutalo. Aloitan puun keräämisellä ja sitten teen crafting tablen. No niin, eiköhän pian olekin jo tarpeeksi sitä puuta. No niin, pääsenkin jo tekemään crafting table ja sitten teen samalla myös noi työkalut sitten. No niin, tehdäänpä nyt sitten eka puupikakse. Minunhan pitää nyt tässä vielä sitten tehdä puuakse, jolla mä saan sitten puuta kunnolla. No niin, nyt sitten rupean pilkkomaan lisää puuta ja sitten rakennan tohon mun beissini. Lähdetäänpä settimään hyvä paikka mun talolleni. Tässäpä sitä näyttäisi olevan hyvä paikka. Näin näppärästi se talo siihen rakentuu. Hoetaanpa se crafting table siitä sisälle ja teenpä sitten vielä siihen portaan ja sitten oven, niin ei pääse hirviöt sinne sisälle. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Muistakaa ihmeessä laittaa videolle tykkäystä ja tilata kanava.